Tervetuloa jälleen kerran Videospacen Halloween-jaksojen pariin ja tällä kertaa puhumme Maniac Copista, kyllä. No sehän on tietenkin luontevaa, koska niin. Maniakit kun tuli kerran katsottua, niin katsotaanpa sitten Maniac Copit. Ensin Psyko, sitten Maniac ja sitten Maniac Cop. Ja välissä vielä Amerikan Psykokin sitten. Niin joo, kyllä mielenterveyden kanssa tässä ollaan aika pitkälti tekemisissä. Että. Nyt ollaan kamppailtu kyllä paljon mielenterveyden kanssa. Tämä on elokuva, tämä Maniac Cop sitten, jonka ohjasi William Lustig, eli sama äijä, joka ohjasi Maniacin. Jep, niin, ja vuosi oli 88. 88, kyllä. Ja siis Larry Cohen oli käsikirjoittanut tämän, eli Larry Cohenin parhaiten tunnetaan siis varmaankin. No en mä tiedä, mun mielestä ehkä mun Larry Cohen suosikki saattaisi olla The Staff. Niin, mutta, no totta, se on siis hyvä. Larry Cohen on näitä New York-äijä, joka on tehnyt kaiken maailman näitä kulttielokuvia, on Staff ja sitten Goo the Winged Serpent ja sitten se oli toi Aite Churio, taisi olla sekä. Se on tehnyt paljon kässäreitä ja ohjannut näitä, mutta joo, tähän se teki kässärin tällä ja tämän on myös tuottanut sitten James Clickenhouse. Kyllä, kyllä. Eli kuvat niin, tekijät on. Joo, ja William Lustig tosiaan ohjaajana ja tämä on se, sanotaan William Lustig ja Abel Ferrara, eli niin kuin New Yorkin karujen kuvien tuottajia ihan silleen, että ne kuvaa armottomasti New Yorkia. Joo, todella hienosti. Joo. Ja tässähän on juonena sitten hyvin yksinkertaisesti se, että joku on poliisi asussa ja alkaa tappaa ihmisiä. Joo. New Yorkissa sitten näennäisesti vailla mitään syytä sitten. Ja, ja siinä sitten semmoinen katupoliisi, jota esittää tämä Bruce Campbell. Niin häntä aletaan sitten epäilemään, että niin, hän olisi niiden takana. Koska hänen vaimonsa joutuu sitten tämän Maniac Copin tappamaan. Vähän niin kuin yrittää lavastaa se, koska tässä on tämmöinen mustasukkaisuushommakin taustalla. Ja sitten Lori Landon, joka oli sitten vähän tämän Bruce Campbellin girlfriend, sekin vähän niin kuin imetään mukaan tähän, että heitä kahta syytetään tästä salaliitosta niin kuin tällä. Sitten lisäksi tässä on toi Tom Atkins tuosta Night of the Creepista ja Halloween kolmosesta. Mä väitän, että hän on tässä niinku pääosassa. No siis tämähän on just mielenkiintoista tässä leffassa se, että tässä ei oikein ole niinku tämmöistä protagonistia oikein, että niinku ensin me seurataan tätä Tom Atkinsia tosi paljon. Sitten se vähän se lennosta toi valtikka vaihtuu Bruce Campbellille. Joo, ja sitten kun sitten aletaan Bruce Campbellia kuulustella, mikä kestää yllättävän vitun pitkään, ne epäilykset niin kuin kestää pitkään, niin siinä hypätään taas Tom Atkinsin kelkkaan, joka sitten alkaa tutkia noita hommia ja kertoo, että kyllä tämä nyt on ihan oikea kyttä oltava. Että. Niin, että siis joo, Tom Atkins on kyttä, joka tutkii tätä ja siis se niin yrittää muita kyttiä niin kuin vakuuttaa siitä, että tämä voisi olla niinku joku kyttä, joka tekee näitä murhia. Ja sitten kukaan ei usko eikä tällä. Ja myös Conanin äijä, eli William Falconetti Smith, näyttelee tässä poliisipää. Siis tosi kova castingin tässä. On. Kerta kaikkiaan, että niinku, oliko tässä joku muu vielä kuuluisa näyttelijä tässä? No siis Zar. Robert Zar tietysti, joka näyttelee sitä itse Maniac Copia. Hän on se vähän erikoisemman näköinen kaifari, jolla on vähän semmoinen iso leuka. Ja sitten ehkä ulkonäköisesti hänet parhaiten tunnetaan kuitenkin Tango & Cashin siitä alkukohtauksesta ja sitä vankilakohtauksesta. Joo, sehän on ollut vaikka kuinka monessa leffassa tämä. Näet sen pärstään, niin aivan vitu varmasti tunnistat hänet. Joo, ei voi erehtyä siitä kyllä. Joo. Mutta joo, siis tämä on ihan, siis sehän on aika klassikko filmi siinä. On. Että varmaan Suomessakin niin kuin moni killi niin kuin tiesi kyllä, mistä puhutaan, kun puhutaan mielipuolikytästä. Mä muistan silloin, kun tämä taisi tulla kolmoselta telkkarista. Mä en ole ikinä nähnyt tätä. Se oli tämä ihan 90-luvun alkupäätä ja tällä. Ja siis se oli leikattu, se TV-esitys. Ja sitten kun se näki myöhemmin, paljon myöhemmin sitten, mistähän mä olisin nähnyt sen leikkaamaton. Olisiko se tullut sitten myöhemmin kolmoselta? Joo. Ja se oli ollut leikkaamaton sitten kanssa. Niin kun alkoi näkee, että okei, tämä on aika paljon pidempi kyllä tämä uusi versio sitten tässä. Mutta niin kun,
Mulla itse henkkohtaisesti on ollut niin saatanen ilo ja kunnia nähdä tämä kyseinen elokuva elokuvateatterissa Katerinassa Virossa. Vuosi taisi olla 89. Oi saatana. Eli heti tuoreelta olet nähnyt se kyllä jo. No mitä sä silloin tykkäsit siitä? No siis joo, siis totta kai kakarana häntä oli. Tämä oli muutenkin vähän ihmeellinen. Siinä taisi olla semmoinen 3-4 vuoden putki, että tuli tällaisia ihmeellisiä kauhuelokuvia. Mm. Tuli muun muassa tämä Creature vai mikä, missä heitetään näitä pitsoja. Warning. Warning, sorry. Niin heitetään näitä pitsoja. Se tuli sieltä leffateatterista ja sitten jostain kumman syystä perjantai 13 osa 3 oli se. Mitä muuta ei tullut. Ja sitten Nightmare on Elm Street. Okay. Mutta mä en kakarana sitä en ymmärränyt silloin oikein mitään. Ainoastaan vaan niin kuin se hirviön ulkonäkö oli se, joka mua pelotti. Mutta tykkäsit kuitenkin Maniacista. Totta kai sä tykkäsit, koska tämähän on aika suoraviivainen juoni, ei tässä niinku voi olla silleen. Niin, kyllä mäkin muistan, että tämä oli kova juttu silloin, kun tuli. Ja siis, niin kuin mä luulta tässä, niinku, justiin tämä yksi, niinku tämä elokuvan viehättävyyksissä perustuu tähän nimeen, että Maniaca, tai mielipuoli kyttä niin, tällä, kyllä, että niinku, mikä voisi olla kauheampaa kuin kyttä, joka niinku niin oikein. On vielä hullu. Niin, mutta niinku, nyt kun tämän kattelee, ja siis mähän näin, tämä oli 2023 Cineman roolissa, niin siis tämä tuntuu vähän, että tämä keskittyy mun mielestä vähän väärin asioihin. Joo. Siis tässä on hirveän pitkä pätkä tätä Bruce Campbellia. Siis vitun pitkä pätkä, siis melkein tunti. Pyörittiin vähän niin kuin tyhjän päällä, ei mitään ei tapahdu, varsinaisesti niin kuin juonta edenevää. Niin, siis, ja siis Maniacap tappaa loppuun yllättävän vähän. Kolme yhteensä taisi olla. Ja suurin osa tästä leffasta sit keskittyy siihen, että Bruce Campbell yrittää todistaa sitä, että hän ei ole Maniacca, vaan että Matt Cordell on elossa ja se on näitä murhia tekemässä. Kyllä. Ja kun katsoja tietää sen heti alkumetreiltä lähtien, niin ei tässä ole semmoista mysteeriä niin kuin siellä takana. Niin ja mitä jännitystä siinä on, että sä vakuuttelet muita kyttiä. Sen olisi voinut vitusti tiivistää ton niinku. Niin ja siis kun tääkin on lyhyt elokuva siis sillä tätä, oliko se nyt 82 minuuttia kun alkoi lopputekstit pyörimä, niin tää tuntuu yllättävän pitkältä siinä se koko aika siinä, koska niinku tämmösen elokuvan ehdottomasti viehättävyys on siis siinä, että niinku sä mietit, että niinku miten se tappaa, seuraavaksi ja miten se tappaa seuraavaksi, mutta tässä Maniac Cop oikeesti on siellä taka-alalla pitkän pätkän. En mä tiedä, ei tää sinänsä niinku huonosti tehty filmi, ja siis kaikki nämä tarinan käänteet ja nämä repliikit tällä, ja nämä näytteli suorituksen, on ihan hyvin, ei se mitään, mutta niinku, mä vaan niinku toivon enemmän tästä elokuvasta. Joo, ja sitten sanotaan näin, että kuitenkin näitä elokuvan hyvyyksiä mitataan myöskin korella. Tää on aika pliisu, ja mä väitän, että jos se tulisi niinku nyt julkaistais. Niin se saisi aika K15 leiman niin kuin pääsisi läpi. Ei olisi niin kuin epäilystä. En mä usko, että olisi mitään ongelmaa siinä, etteikö se pääsisi niin kuin tollain seulan läpi. Silloinhan se oli 18 ja tätäkin videoversio on leikattu mitä joku 3 minuuttia. Niin siis tässä on ainoastaan semmoinen yksi tosi brutaali kohtaus ja se on se vankilassa, missä sen kasvot viiletään. Näin. Eli niin kuin voi niin kuin laskea, että siinä on se, mikä niin kuin määrittää tämän ikärajat. Mutta mä ehkä sanoisin, että ehdottomasti jopa niin kuin, vähän niin kuin yliarvostettu. Todellakin. Siis. Et ei huono, mutta niin kuin yliarvostettu. Ja ehkä liian vähän kova maine elokuvan laatuun nähden. Just näin. Mä annan tälle 3 tähteä. Mä annan 3 tähteä tälle kanssa, koska sitten vuonna 1990, 2 vuotta myöhemmin, tuli mielestäni se oikea Maniac-elokuva, eli Maniac Cop 2, jonka ohjasi sitten William Lustig. William Lustig, ja pääosissahan tässä meillä on Robert Davi. Jep, ja sitten mikäs tämä Mimmin nimi? Niin, Lauren Landon palaa ykkösosasta, ja myös Bruce Campbell palaa ykkösosasta, joskin hyvin lyhyessä roolissa. Ja myös Lauren Landon tapetaan tästä sitten, ja näin mitään spoilerita, koska nämä tapahtuu alussa. Niin. Ja siis siinä mielessä tämä on niinku jännä filmisarja tähän mennä siinä, että siis niinku päähenkilöitä kuolee. Teekö se vähän niin kuin annetaan viestikapula seuraavalle sitten. Joo. Ja seuraavat viestikapulan vieret on tosiaan Robert Davi ja sitten Kristine, joku. Joo, Babylon 5 muija. Joo, ja Hiddenissä. Claudia Christensen. Joo. Jep,
Mutta tarinahan alkaa kohtalaisen suoraviivaisesti. Siitä siis se jatkuu siitä, mihin loppuu. Ykkönen loppuu, eli poliisit luulten on tappanut Matt Cordellia. Kun sehän tulee tota, lävistetyksi semmoisessa ihme mastoonko se? Niin, mutta eihän se niin olekaan, että Matt Cordell on todellakin elossa ja voi hyvin aloittaa sitten kostoreissa. Ja se jatkuu suoraan siis. Ja heti ensimmäisenä tappaa Bruce Campbellin sitten siellä lehtikioskella, vetää se kurkusta läpi tämän seipään. Ja heti pistetään hihat heiluun ja tässä on heti takaa jo kohtaus, kun se jahtaa Lauren Landonin. Joo, ja sitten tässä on vähän niin kuin tämä itse maniakkoppi niin kuin suorittaa tehtävää. Eli tässä niin, niin kuin tässä on onnistettu syventää sitä, mitä ehkässä niin kuin rakennettiin, että siis Matt Cordell on tappamassa näitä tyyppejä, jotka on tehnyt hänestä maniakkoppia. Siellä tappolistalla on niitä jotain kyttiä ja sitten on se pormestari äijä. Ja sitten näitä vankeja, jotka on siellä vielä samassa paikassa istumassa. Joo. Ja totta kai Mania Cop tarvii sitten myöskin vähän apua tuohon suunnitelmien toteuttamiseen, ja hän sitten ystävystyy sellaisen sarjaraiskarin kanssa, jota esittää Leo Rossi, joka on varmaan jokaisessa mafia-elokuvista. Tunnistatte ihan vittu varmasti. Okei, ei tässä sitä tunnista. Silloin on iso parta ja näyttää oikeasti joltain suora islamistilta. Grizzly Adams. Joo. Mutta joo. Siis tässä on heti ensin ihan erilainen ote tässä leffassa. Jep. Ja tuntuu siltä, että niinku, tässä on niinku vähän tämmöinen, niinku, ei edes kauhuelokuva, vaan niinku rakennettu tästä niinku thrilleriä. Tämmöistä Hitchcockin tyylistä thrilleriä. Syytön mies todistaa syyttämättömät, ettei ole syyllistynyt rikokseen. Mutta tässä vedetään heti niinku action-vaihe silmään. Ja nyt vittu Matt Gordon ampuu ja puukottaa ja vetää niskoja nurin tällä. Ja niin. Jumalan kautta onhan siellä lopussa vielä hyökkäys poliisiasemalla. Kyllä, ja vittu se on värinä. Joo. Jumalauta, siis joka ruumis lentää sille litratolkulle. Joo, ja siis ehdottomasti tässä kohtaa niin siis Matt Gordonista on tullut Terminatori, että niin kuin, sille ei mahda niin kukaan mitään kyllä. Joo, se on lopussa vielä oikein kunnolla alleviivataan sitä. Meinaan se sytytetään palaan. Ja se sitten menee niin kuin sellistä selliä, sytyttelee niitä pahiksia tuleen. Ja hakkaa joo, joo. Siis mä en muista, että mä olisin nähdä sellaista kohtausta missään muussa filmissä. Mm. Vitu hienosti tehty. Joo, koska tää on todella vaarallinen stuntti, mä voin sanoa. Just näin, että niinku siis vau. Että mä en tiedä, mikä tämän budjetti on ollut. Varmasti kyllä isompi kuin ensimmäisessä, mutta ei varmasti mikään niinku kauhean korkea. Joo. Mutta niin kuin siihen nähden tämä on todella hyvin tehty elokuva. Joo, ja niin siis musta tuntuu, että ne tajus ykkösestä vähän löysentää pipoa. Että tehdään vähän niin kuin, otetaan, laitetaan se kieliposki ja tehdään elokuva, mikä on viihdyttävä ja jossa on kauhuelementtejä. Just näin, että ne on niin kuin tässä, okei, nyt me luotiin tämä hahmo, me rakennettiin se tausta. Kyllä. Ja nyt me niin kuin aloitetaan kuulla tämä leffa, niin kuin, nyt se alkaa se veri löysentää. Ja niin ne kyllä tekikin, niin. Herranjestas. Paljon parempi, ja mä tykkään Robert Davista, se on, siinä on kunnon äijä. Tiedätkö sä, raspinen iho ja semmoinen. Ja siinä on sitä, mä sanon, että se on mun mielestä yksi parhaita Bond-pahiksia. Ehdottomasti. Ja siis ja se, tää jätkä mihin vaan koskee, se on jollain tavalla kultaa kautta muistettavaa tavaraa. Että, siinä tulee semmoinen niin kuin oma Robert Davi-leimansa kyllä. Kun me just puhuttiin, että tää, mikäs tää leffa, missä Robert Davi ja Robert Forster oli, Peacemaker. Joo. Eli se on semmoinen leffa, mikä vittu harmittaa, että sitä ei ole julkaistu muuta kuin joku tosi pieni julkaisija DVD on julkaissut. DVD. Se olisi hieno nähdä tota, noin, kunnon Blu-ray julkaisena kyllä, mutta ei mitään, siis Maniac Cop 2 on kyllä mun mielestä paljon parempi kuin ensimmäinen. Helvetin viihdyttävä elokuva, hyvin tehty ja niin kuin paljon hyvät musiikit, vitu hyvin kuvattu, takaajat oli hienoja. Se oli, hei, siinä on varmaan yksi parhaita kuolemia pitkästä aikaa oli se, kun se tippui sinne vankila-autoon, kun ne palo kummakin, ne tippui sinne vankila-autoon ja sitten vittu se räjähti ihan pillun päräjäksi. Joo,
Joo, ja siis niin kuin sanottu, räjähdyksiä paljon, tuliefektejä. Sitten mitä esimerkiksi ykkösestä puuttu, niin tässä oli muun muassa paljasta pintaa, mikä kuuluu slashereihin yksi ehdottomasti. Strippiluolakohtaus. Joo, se oli hyvä kyllä. Joo, missä sarjaraiskari sitten esittää. Yllätys oli strippiluolassa, etsimässä seuraavaa. Niin, ja siis vittu, voiko enempää näyttää siltä, että sä oot joku sarjaraiskari. Se oli siellä Joo, tämä ei mikään hienovarainen elokuva, mutta ei se tarvitse. Siis tämä on kauhukomedia. Kautta enemmän toimintakomedia, missä on kauhuelementti. Joo, se toi on just oikea termi kyllä kuvailla Maniac Cop 2. Ihan vitu hyvä. Mä annan muuten tähtiä 4 kappaletta. Hei. Ihan helpot 4 solid. Olisi melkein 4,5 tehnyt mieli antaa, koska tässä oli oikeasti niinku sitä oikeaa otetta, mitä tämmöiset elokuvat tarvitsee. Siis, just näin tehdään jatkoa. Jep. Ja sitten vielä lopuksi tämä Maniac Cop 3, Badge of Silence, leffa, joka julkaistiin sitten vuonna 1993. 92 valmistui. Niin, eli tässä oli hirveitä tuotantovaikeuksia sitten, vaikka siis tämä on William Lustigin ohjaama, mutta tämän on... Itse elokuvassa lukee Alan Smithi, että jos ette tiedä, mitä Alan Smithi tarkoittaa sitä näin, että jos ohjaaja tulee katuma päälle, niin, että haluaa, että tämä hänen nimensä ei julkaista, niin, niin se yleensä laitetaan sinne ohjaajan paljolla, laitetaan sitten Alan Smithi. Joo, eli mikä ei ole oikein henkilö, niin, vaan se on tämmöinen justi, mihin dupa. Onko muuten Supernovassa vastaava? On, joo. Supernovassa eli on. Eli mikä on niin kuin Walter Hill. Joo, Hellraiser nelosessa ja kyllä niitä löytyy niin kuin pitki historia tällä. Mutta niin kuin se syy, minkä takia Alan Smithi sitten ohjasi tämän elokuvan, joutuu siitä, että ilmeisesti kun sä tutkit sitä asiaa, joo, että niin. Niin, siis että kyseessä taustalla oli japanilainen rahoitus, että se käsikirjoitus oli ollut ihan erilainen alkuperäinen, että alkuperäinen käsikirjoitus oli sijoittunut Harlemiin ja oli mustaihoinen etsivä, joka alkoi sitten Harlemissa tutkimaan niin kuin murhien sarjaa. Mm. No, tällä japanilaisella rahoittajilla hän kyseinen homma ei käynyt ja sitten ne joutui kaivamaan Robert Davin pääosaksi, eli japanilaisilla ei ollut kelvannut mustaihoinen näyttelijä, eli tämä oli niinku suhteellisen rasistinen tapa niinku, vetää jalat alta elokuvalta suoraan niin sanottuna. Ja sen jälkeen sitten vissiin niinku oikeastaan William Lustigia enää kiinnostanut. Oliko se niin sitten, että niinku Larry... Ne joutui ihan vitusti leikkaan pois raakamateriaalista. Niin, tai siis Larry Coheni niin, ei suostunut kirjoittaa uudestaan sitä, ellei sitä makseta uudestaan. Ja sitten se, että okei, siinä oli niinku, kun se sijoittui Harlemiin, niin nyt ne joutuu kirjoittamaan uudestaan osan niitä kohtauksia uudelleen, mutta kun ne ei ole ketään kirjoittaa, niin sitten William Lustig oli, että okei, en mä kuvaa näitä kohtauksia. Ja se on toimittanut sen sitten, ja 55-minuuttinen versio oli sitä. 51 vaan. Niin, 51, niin sitä, joo okei, antaa olla, en mä enää tee mitään. Ja käytännössä se porukka lähti viittuun siitä. Ja sitten joku, mikä... Joel Saisson-niminen äijä, joka oli yksi pikku tuottajista ollut. Niin hän sitten sai tehtäväksi ohjata tämän leffan loppuun ja kasata tästä edes jonkin näköinen. No, siitä sitten puhutaan, että niinku mistä on kyse. Elikkä, ei, mikä tämä juoni oli? No siis, okei, siis kaikessa yksinkertaisuudessaan, niin siis jostain syystä Maniac Cop 2 lopussa, kun se Maniac Cop vielä käsi nousee tätä haudasta, niin nyt tässä kolmasessa sitten meille käy ilmi se, että se on semmoinen voodoo-pappi, joka asuu sotteen sairaalan niin kuin kellarissa, sotteessa hylätyssä kappelissa. Ja jostain syystä se nyt herätti Maniac Copin. Mä en tiedä, oliko siinä nyt kauhean vahvaa motiivia siihen, että minkä takia se halusi se herättää. Ja sitten erään niin kuin ryöstön yhteydessä sitten Maniac Cop, kun se tulee se apteekkiryöstön yhteydessä sinne, niin se ampuu vahingossa, tai sen johdosta tämä kuolee, tämä yksi naiskyttä. Ja sit, joka oli myöskin tämä Robert Davin joku, esittämä niin, siis läheinen vähän poliisikollega. Niin, vähän niin kuin semmoinen oppityttö, oppinainen siinä sitten. Ja näin. Ja sitten Maniac Cop sitten on tullut katuman päälle ja hän haluaa, että niin kuin tämä voodoo-pappi herättää tämän sitten tästä koomastaan, tämä naispoliisi. Siis tämä on niin kuin käsittämätön juoni ja siis niin kuin, kuten tästä nyt varmaan voi niin kuin ymmärtää, niin ei tämä kauhean mielenkiintoinen. Ei, kun tässä ollaan tunnin sairaalassa käytännössä. Joo, tässä on tosi paljon puhumista ja siis semmoista niin kuin... Niin paljon siis, täytemateriaalia. Niin, tässä niin kuin selvästi tuntee sen, että okei, tässä niin kuin ei ole kauhean hyvin mietitty tätä niin kuin juttua. Ja siis Robert Davi, mä en tiedä, sen vaikuttaa ihan virkeältä tässä, mutta niin kuin, ei, se vaikuttaa siltä, että ei
sitä kauheasti. Niin joo, ei se tiedä, mitä... edelleen jännä kontrasti, että se oli kakkosessa semmoinen serpiko kautta niin kuin kolumbomainen etsivä ja tommoinen niin kuin tutkija, mutta tässä se oli ihan niin kuin raafi. Katukyttä niin ihan eri asenteella liikenteessä. Joo, siis niin kuin tuntuu, että ei se ole se sama niin kuin hahmokaan ei. Tässä. Joo, no olihan tässä... Robert Davikin oli sanonut, kun se oli katsonut sitä käsikirjoitusta, kun sitä ei ollut uusittu ollenkaan. Niin. Tässä on mitään järkeä. Tämä pääosa niin sitten tämän tumma jo. niin, että tämä sijoittuu Harlemiin. Mitä helvettiä. Joo, no siis ei saakeli, ei tätä kyllä mitenkään voi kehua, mutta niin kuin, siis sanotaan näin, positiivisiakin tästä on sanottavaa, että tässä on jotain ihan hyviä toimintakohtauksia. Tässä on ihan takaa hyviä. Takaa oli hyvä. Joo, lopussa on hyvä takaa, missä on niin kuin taas tämä tosi pitkä palostuntti. Siis tämä, se on varmaan vartin palo. Niin, Robert Davi, tai toi Maniac-koppi palaa. Robert Zaar. Niin, Robert Zaar palaa siinä sitten, tai kuka se stuntti nyt ikinä onkaan siinä. Se oli ihan näyttävästi. Ja sitten näitä ampumakohtauksia, että siellä on aika verisiä näitä squipia. Joo, ja siis mä sanon, se tunnin jälkeen, kun se läkee, niin näkee ihan selvästi, että tässä on niin kuin lustikin tavaraa ollut nyt. Niin kuin, että se on uskaltanut tehdä veriefektejä ja etenkin just se... Parhaita mun mielestä tämmöinen, missä henkilö sytytetään tulee niin, ja mennään. Niin. Todella hienosti tehty. No, ja muutenkin nämä autostunti tänään ihan ok. Ja semmoinen pieni nippelitieto, että tässähän näyttelee varmaan ekoissa rooleissa. Halle Osment Joseph, mikä tämä on tämä, niin. Mikä näyttelee? Siis uutta Freddy Kruegeria. Joo, se rimeik... just, joo. Sehän on Oscar ehdokkuinenkin jostain leffasta saanut. Ja mutta... Rorschachia tuossa Watchmenissä, niin se on tässä pienessä roolissa joo. Sitten tässä jo. Mutta ei tämä nyt niin kauhean kasvainen elokuva. Siis tämä yhdistää niinku huonot piirteet tästä ykkösestä. Tämmöinen detective story ja siis niinku kummalliseen okkultismiin ja tämmöiseen. Niinku. Tässä on ainakin 5-10 minuuttia noita niinku muistelmia edellisistä niin. Osista kasattu sellaisia joo. Pieniä pätkiä. Ja tiedätkö, se alkaa jossain vaiheessa ihan niin. Vitusti vituttaa. Jotenkin tuntuu, että kun siirrytään A-paikasta B-hän, niin tuli joku välijuttu, mitä ja siis tässä tuntuu, että moni kohtaus on niin kuin ihan selvästi niin kuin vaan pidennetty, tiedätkö? No alkutekstit. Alkutekstit, varmaan 3 minuuttia. Lopputekstit oli 4 minuuttia. Niistä on tullut jo se 7 minuuttia niin kuin korvaan tuota lustikin vajavaksen jäyden. Joo, ja sitten siellä on nähty, että on esimerkiksi se kirkkokohtaus, kun ekaksi kuvat, niin mä en muista, että... Muista hetkeä, missä olisi leffa, missä olisi noin paljon turhia hidastuksia. Joo, siis hidastettunenkin on tosi paljon kyllä ollut tässä. Niin kuin, en mä. Ei se pappi nyt niin mielenkiintoinen ole, että sinne piti 5 minuuttia tällaisia sen naaman eteen hidastettu. Ei saakka, ei. En mä oikein osaa tässä niin kuin mitään muuta sanoa. On niin halpa tapa tehdä pituutta, mutta minkäs teet? Joo, tosi niin kuin pettymys niin kuin ton vauhdikkaan kakkosen jälkeen tämä. Koska se oli oikeasti ihan vittu hyvässä kakkona. Joo, että vähän niin kuin huonolla tavalla paluu tähän ykköseen sitten. Että en mä tiedä, mä annan 2 tähteä. Joo, mä annan kanssa heikko vielä sellainen. Heikko 2 tähteä. Kyllä tämä ihan ylivoimaisesti. Joo. Ja, mutta mä olin taas suunnitellut tämänkin, että jos siellä joku innostuu tämän 4-osan tekemään, meinaa semmoisen käppiin niin. Tämä taas jäi. Joo, kyllä se jäi siihen, että, mutta ei ole tämän jälkeen tullut sitten Maniac-kappia, mutta eikö se noin... Nicholas Winding Refn, eli tämä Pusher-ohjaaja ja sitten Neon Demonit Drivet ja Only God Forgives äijä, niin senhän piti tehdä tästä tosiaan TV-sarja. Eli ne oli alkanut ja niin kuin kuvaamaan jo ja... Oli jo, siis produktio oli jo todella pitkälle edennyt, että silleen, että kaikki on valmista, että aletaan kunnolla tekemään sitä, niin sitten tapahtui tämä Floydin murha tuolla Jenkkilässä ja läheppä sen jälkeen studioille myymään Maniac Cop nimellä elokuvaa tai TV-sarjaa. Joo, ja se on edelleen jäissä. Mä toivon todellakin, että Refni vie sen loppuun, että... No. Että olisi tosiaan kiva nähdä, minkä näköisen elokuvan hän siitä tekisi. Niin. Tai sarjan. Niin, sarjan. Onko sä ikinä, Abassi, nähnyt Psykokop? Mä oon törmännyt tähän kansiin, vaikka joo. Kuinka monta. On tehty myös tämmönen Psykokop 1 ja 2 elokuva, mutta niin kuin, mun täytyy kyllä sanoa, että
tämä Maniac Cop 3 on niinku siis mestariteos verrattuna kumpaankaan tähänsä psykokoppiin, mutta näin niinku hauskana kuriositeettina niin, voi niin sanoa. Tämä menee niinku miinus ööloraan. että niinku, kun ensin katsottiin Psykot ja sitten Maniac ja nyt tuli Maniac Cop, niin on myös psykokop olemassa. Montakaan noita on yhteensä, onko niitä vaan kaksi? Näitä on mun mielestä kaksi näitä psykokoppia. Sulla on ykkönenkin ilmeisesti. Joo, mulla on se joku DVD on jossain niitä, mutta ehkä joskus voidaan katsoa se, mutta ei seuraava kerta. Seuraava kerralla katsotaan jotain ihan muuta taas sitten, ja sitä odotellessa katso tästä nämä muut kauhukuun saldos. Nythän alkaa kauhukuu olemaan sitten taputeltu. Kyllä. Me kiitämme todella paljon, että jaksoit katsolla, ja nyt vielä sitten niin kuin huhuhut vielä loppuun, ja tapaamme seuraavassa jaksossa sitten. Kyllä. Se on moro. Kiitos, moro.